Pyhäkoulujen nuorten illat ei enää riitä. Ja miten niin ei enää riitä? No, otetaan tämmöinen sitaatti aluksi eräältä tunnetulta hahmolta, kerron kohta, kuka se on. Ihmiset uskovat, että heidät pitää pelastaa siltä idealta, että heidän tarvitsee tulla Jumalan pelastamaksi. Jotta näin voisi tapahtua ja heidän oma versionsa pelastuksesta toteutua, kristityt tulee evankelioida. Meidät yritetään käännyttää sekularisteiksi. Aika heviä settiä, eikö vaan? Kukahan ma mahtaa olla sanoja? No sanoja on tällainen kuuluisa newyorkilainen pastori kuin Tim Keller muutaman vuoden takaa eräässä konferenssissa. Tämä kuulostaa aika rajuilta, varsinkin kun Keller niin kuin tunnetaan tämmöistä harkituista ja, ja niin kuin sävyisistä ja hiotuista lausumista. Että onko tilanne todella kärjistynyt näin? Öö, Tämä mun epäilijä mun olkapäällä, vaikka vasemmalla olkapäällä, sanoi, että New York asuu, Keller asuu New Yorkissa. Ja se on poikkeuksellisen maallistunut ja tämmöinen myrskyn silmässä monin tavoin, tämmöisessä amerikkalaisessa kulttuurisodassa vaikkapa. Että siksi Suomi ei seuraa perässä, ei tätä voi yleistää. Vai seuraisiko? Mietitään hetki, että miten, miten tämä nyt voisi mennä. Mikä voisi olla tehokkain keino? kristityn lapsen ikään kuin kääntyä sekularismiin. Tämä Keller sanoo, että maallistuneen kulttuurin tarinat niin kuin moraalista, identiteetistä, onnellisuudesta ja totuudesta ne niin kuin etenee ennen kaikkea perustelemattomina oletuksina, ei siis tietoisena käännytyksenä, kukaan ei ehkä niin varsinaisesti tietoisesti harjoita tämmöistä niin kuin, prosessia, vaan että me etenee tämmöisenä oletuksena hyödyntää esimerkiksi meidän laumaan mukautumisen taipumusta. Ja vaikka on joitakin aina tietysti kullekin kannalle, jotka haluaa tietoisesti edistää aktiivisesti jotakin, niin harva, harvat kuitenkin tekee niin. Että sen sijaan ihmiset imee niin kuin meidän enemmistö kulttuurissa olevia ei-kristillisiä näkemyksiä ikään kuin pesusinen tavoin kuin mitään muutakaan ei ole tarjolla. Että esimerkiksi YouTube, Netflix, iTunes, Hollywood, kotimaiset mediat ja some, niin, niin ne ikään kuin huvituksen ja uutisoinnin siivellä monesti tulee nämä lausumattomat oletukset siitä, miten maailma makaa ihmisten niin kuin, ne vaan rantautuu jotenkin ihmisten ajatusmaailmaan. Ja nimenomaan jatkuvalla syötöllä, koska me eletään informaatiotulvassa, niin ihminen monestikaan, varsinkin tarinan siivellä, ei pysty niin kuin kyseenalaistamaan ikään kuin niitä oletuksia taustalla, kun sun pitää seurata sitä tarinaa ja juonta, miten se menee ja miten se päättyy. Ja sä vielä haluat seurata sitä juonta. Ja sitten kun kaveritkin tykkää, niin miksi vastustella? No, ihminenhän on kaikkein pesusienimäisillään just lapsena, koska no, järki vaatii vähän niin kuin harjoitusta. Ja, ja, ja järjen niin kuin käyttö on aikuisella vähän eri tasolla kuin lapsella. Ja juuri silloin myös kaverien ryhmäpaine on aika vahva, vaikka kukaan ei tietoisesti edistäisi yhtään mitään maailmankatsomusta. Et ja pukukopeissa vaihtuu ne videot, ajatukset ja asenteet, ne tihkuu mieleen niin kuin huomaamatta pitkän ajan kuluessa. Tietenkin menen aikoina näin tapahtui kristinuskon tapauksessa, että ihmiset on maksu kristillisiä näkemyksiä juuri tällä tavalla. Mutta nyt kun tilanne on toinen, niin Keller väittää siis, että viikoittainen puolen tunnin pyhäkouluja, tunnin opetus ehkä nuorten illassa, niin tuskin riittää niin kun vastapainoiksi. Ne on aika kevyitä. Ja nyt tuhannen taalan kysymys kristityille vanhemmille on esimerkiksi seuraavat. Kuinka monta tuntia viikossa opetat lapselle kristillistä uskoa niin, että hän erottaa uskon kilpailevista katsomuksista? Oletko miettinyt mitä kristillisiä klassikkokirjoja hänen tulisi kunakin lukuvuotenaan ehkä lukea. Opintojen lisäksi siis, koska todennäköisesti on ne ei tule niissä opinnoissa läsnä olevaksi. Opettaako ne kirjat hänelle rohkeutta ja muita kristitylle arvokkaita hyveitä? Entä onko niissä evankeliumia esillä? Kirkkaasti. Jos sun päässä lyö hetken tyhjää näiden kysymysten edessä, niin, tervetuloa joukkoon. Mullakin lyö. Me ollaan samassa veneessä. Vaikka jotakin yrityksiä onkin, onkin tässä. Mutta Merihätä ei ole tämän näköinen, mä kuitenkin sanoisin, että me ollaan kuitenkin semmoisessa paatissa, joka on Kristuksen kirkkolaiva. Ja ollaan voiton puolella jo tiedetään raamatusta, että voitto on jo selvä nyt taistelu vielä vaan käydään. Meidän niin arkin runko kestää kaiken myös tarinatulvan. Ja, ja, ja tota, se tapa, millä se kestää myös meidän lasten kohdalla, on, että jos vanhemmat ja seurakunta rohkeasti tavallisen kristityn elämää niin valmentaa heitä siihen. Ottaa niin kuin sen auktoriteetin ja luvan, minkä Jumala on antanut jo heille. Ja, ja niin sit voisi käydä, että kun sitten lapsi tässä tällaisessa valmennuksessa on, niin sit kun hän aikuistuu, niin ei alkaa tämmöinen opintoputki, bileputki ja uraputki ilman Jeesusta, vaan elämä niin kuin menee Jeesuksen kanssa eteenpäin. Ja vieläpä kantaa isoa hedelmää, näin mä toivon ja olen nähnytkin monen kohdalla. Meidän lapset siis tarvitsevat tämmöistä valmennusta kristilliseen elämään. Tällä asialla on nimi, ja uskonpuhdistajat sano että sellaisella nimellä kuin tuota, koulu. Nyt mietitään, mitä, millä me sitä kutsuttaisiin, olisiko se periaatteessa sama nimi. Yksi tämmöinen koulu, pitäisi olla muitakin, mutta yksi tämmöinen koulu on täällä kansanlähetysopistolla nimeltä Apologialinja. Ja mä väittäisin, että se on aika hyvä koulu ehkä monelle, monelle nuorelle ihmiselle.